niin huomenta täältä Riosta. Ei nyt mikään hirveä helle. Aurinko vähän pilkottaa tuolta pilvien välistä, mutta tää päivä menee sisätiloissa aika tiiviisti. Puheita on luvassa aika paljon ja päätöksentekoa. Sitten kohti salia ja kuuntelemaan asioita. Varmaan tulossa mielenkiintoisia puheenvuoroja. Difference in the lives of working people around the world. I would also like to thank IndustriALL for the support and inspiration in my efforts to strengthen the social dialogue on the global level. We have built IndustriALL into a dynamic force of global solidarity. Yes, you can applaud. Aamupäivän puheita on kuunneltu ja mitkä on keskeiset mietteet niistä? No joo, keskeisenä jäi varmaan mieleen tuo Jyrki Rainan viimeinen raportti tästä kongressikaudesta, että mitä on tehty IndustriALL Globalin piirissä, missä on onnistuttu ja missä ei ja missä on parantamisen varaa. Ja tietysti me suomalaisena niin varmaan ajatellaan, tai mä ainakin ajattelen, että hän on tehnyt hyvää työtä maailman teollisuustyöntekijöiden eteen ja on menetys sinällään IndustriALL Globalille, että hän jättää nyt tehtävänsä tässä kongressissa. Et se jäi ensimmäisenä mieleen. Kiitoksia. Die Wahlprüfungskommission zurückkommen und ich würde Ben Davis bitten, seine